unboxataanpa tämmönen Holylandin Lark A1 langaton mikrofonisetti. Ostin tämä, että vois vähän paremmin äänittää äänet ja muut näille videoille. Unboxataan tämä ja sitten testataan, miten tämä parantaa äänenlaatua. Akut on ladattu ja mikrofoni otettu käyttöön. Ainakin mitä testasin, niin hyvin kuuluu ja toimii. Varsin edullinen ja toimiva tuote. 42 € latauskotelolla, vastaanottimella, 2 mikrofonilla ja 2 tuulisuojalla. Minusta varsin toimiva tuote. Ostin tosinkin verkkokaupasta ihan omalla rahalla 42 € ja risat, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin. Ja meinaan tulevissa videoissa käyttää tätä mikrofonia. Tässä pitäisi olla 9 tuntia käyttöaikaa aina yhdellä latauksella. Ja tällä kotelolla lataa 2 täyttä akullista näihin mikrofoneihin. Pystyn tällä kokemuksella suosittelemaan kyllä ja on varsin edullinen hankinta. Tällä jatketaan. Pistähän kommenttia ja paina peukkua, jos tykkäsit, ja tilatakin saa kanava.